Ari Lindgren, Satu Lindgren, Dance Team Tampere. Pari 228, Timo Pyykkönen, Anu Peltonen, Terpsikerho Kouvola. Pari 233, Taivo Lillo, Marina Lillo, Krause Tantsukol, Tallinna. Pari 234, Jyrki Pakkanen, Seija Pakkanen, Nix Dancing, Lahti. Pari 235, Heikki Saarinen, Outi-Maria Salokorpi, Lumets, Helsinki. Ja pari 236, Juha Vanhala, Arja Räty, Haveste, Hamina. Aloitamme jälleen Italo-valssilla, olkaa hyvä. Kiitokset pareille aivan ihastuttavasta hitaasta valssista. Seuraavana teille vuorossa onkin tango. Ja sieltähän löytyy hyvin tilaa lattialta. Olkaapa hyvä. Kiitoksia tangosta. Tähänkin luokkaan olemme saaneet vieraita Suomenlahden eteläpuolelta, joten toivotamme Taivon ja Marinan lämpimästi tervetulleiksi näihin kisoihin. Seuraavaksi parit liitelevät taas
viiniläistunnelmissa riippuen vähän musiikista, mutta joka tapauksessa vuorossa on Viinin valssi. Olkaa hyvä. Kiitokset pareille tanssista. Ja vielä on pari tanssia jäljellä, mutta tässä kohtaa muistuttelen yleisöä, että kun liikutte tuolla kahviotiloissa, niin kasvomaskin käyttö on suositeltavaa. Ja ennen kuin siirrymme palkintojen jakoon ja tauolle, niin otamme tälle luokalle seuraavaksi Slow Foxtrot. Olkaa hyvä. On my shoes, but baby I'm confused about you. You get me in a spin, oh what a stew I'm in, 'cause I don't know enough about you. Jack of all trades, master of none, and isn't it a shame? I'm so sure that you'll be good for me if you'd only play my game. You know I went to school and I'm nobody's fool. That is to say until I met you. I know a little bit about a lot of things, but I don't know enough about you. Kiitos paremmin. Yleisö voisi kyllä hiukan enemmän taputtaa, olisi paljon komeamman näköistä kuin tuota. No niin, nyt kuulostaa hyvältä. Ja sitten vielä viimeinen tanssi tälle luokalle ennen palkintojen jakoja. Ja sehän on luonnollisesti Quickstep. Olkaa hyvä.
tanssinsa tanssittua. Palkintojen jako on tuota pikaa.